Me kaikki tiedetään, että laadukasta sisältöä kannattaa tehdä jatkuvasti ja yhä enemmän. Mutta kun ei ehdi, ei jaksa. Eikä voi. No älä tee sisältöä. Anna OneMinStoren tehdä se. Sisältöohjelma laaditaan toiveidenne mukaan tavoitteidenne toteuttamiseksi. Maailma muuttuu nopeasti ja sisältöjen avulla saat suoran yhteyden yleisöösi verkossa. Ohjelma luo jatkuvuutta ja tilanteen vaatiessa voidaan tehdä jotain lisää. Kunhan vain tehdään jatkuvasti sisältöä, eikä lopeteta. Aloitetaanko?